Vettä sataa kuin saavista kaataen. Kadut ovat likomärkiä ja ihmiset juoksevat turvaan minkä ennättävät. Autot eivät näytä vettä pelkäävän. Autoilijallekin on aika rahaa ja hän voi säästää melkoisia summia, jos varustaa autonsa Nokian renkailla. Talven tullen emme malta olla mainitsematta hakkapeliittaa, henkivartijaamme talviliikenteessä. Tämä uusi henkilöautojen talvirengas vetää pehmeässäkin lumessa, sillä lumi ei tartu sen nerokkaasti suunniteltuihin uriin. Nämä renkaat eivät luisu, joten ajo niillä on turvallista myös liukkailla teillä, jyrkissä käänteissä ja kaarteissa. Tähän päättyy tämä kumipakinamme. Olemme todenneet, että kotimaiset Nokian tehtaat monipuolisilla laatutuotteillaan täyttävät tärkeän tarpeen nykyaikaisessa elämässä.